Karkkitehas. Yksi simppi tos kauan. Nice. Taas niinku näet hienoja kuolemia. No mä viittin 4 sekuntia pidempään odottaa. Kurptaa. Nyt se otti sitten. Karvisen saa. Fatsu tuu kuulle. 4, 3, 2, 1. Neljä, 3, 2, 1. Keissi. Paljon fluori saattaa tippua. Hyvät CD siihen kurseen. Puolelle. Kyllä tulee Cloakin läpi. Markit sitten nopea. Kattokaa nyt se spreadia sitten kuntoon. Nyt voit paskaa sul tuulettimen. Preppi! Ei toi mouseoveri toimi. Vittu, mä oon ihan perseeseen. Jee. Joka se Hellstormi ottako lovessa, eikä ottako tikkeli. Hyvä. Se Fellseekeri hyvään paikkaan.
Täällä kukuun ja säkkireli seuraavaan kurseen. Säkki ei oo ready. Äkää heittäkö sit heti. Tai heittää kukuunia heti. Mä sanon se kun heit. Tulee tos kaikki samaa aikaa. Mikä kafferin nyt? Sitten markit kattakaa kunnolla. Muut sijoittautuu Felsikkeria varten. Ja puska se boss. Juu, mut siis ottakaa se Felsikkeri irti, jos se kerkee tulla. Niin kuin se kerkee. Tulee tulla. Timppiä varten hyvää kasaan Vittu tänne. punaiselta. Pakko yrittää puska. Pitäisikö? Kyllä se kerkes mennä feissiin. Impit paskaksi, frättit valmiina. Onks aikaa purasee? Sitä kaveista ja mustia länttöä tossa koko ajan. En saa. Frätit. En saa sinistä. Mä oon siinä. Remi 4, 3, 2, 1. Impit loppuu. Keissi tulee, soukkerit siellä takana. Kuka tulee mun Pistä sit jälkeen? soukkaa. Mä saan yksi. Ruksia ei Kuka pistä tulee soukkaa. mun jälkeen? Imppi tossa keskellä. Mä tuun. The Shadow Force. Avatus suokkaan Paskat sehti. Felsikri kauan. Kato sä keitteen Velle. luonna tässä näin. Ei auta teitä yhtään, että menette sinne ennakolla. Koska tarvii hiilata. Nyt impit hyvin. Älkää kuolko niihin. Onkaa niitä Hellstormeja. Keissi tulee. Kafferit. Ne soukkerit hoitaa ne. Levu Viki. Sen taas keskelle. Muistakaa väistellä. Nistrava nuori. Aro. Uusi Brady. Loppuus. Otin. Tulkaa Shadow Force hitboxi tulee. sisään. Eikki puutu. Tulee jätäs kauan. Tappala pensupress. Sikkeri nyt kauas, älkää. Otetaan ne imppispaunit tohon about tohon palikalle. Näettekö te missä palikka on? Ringi on. Mut älkää olko kasas. Ja nyt nää Väistäkää. fearit, olkaa Väistäkää bossin mustia. oikealla puolelle. Ja säkätään nää fearit. Olen Ette mene niihin. Uusi lusti. Lustipää. Tuu, sorry. Janklo. Pistoista Väistelkää. tuu selviää. Come on. Tappakaa. Yes! Easy katkaa. Kyllä! Easy katkaa. Luttia. Tervetuloa Jay Prideille. Hyvä ajatus, katkaa. Huomenta Jay. Dakkeri. Ai mitä trinketti koinel? Soketel. Vittu Käy. arkki. Tuohon trinkettiin, nice. Hyvä pojat, hyvät trinketit. Nice. Nice, hyvät coinit. Nice. Oi meitsi Pofeja ei kamalasti ollut. Mutta Juu, ei oo näkyy.